Terve kaikki Leevi ja Tiituksen katsojat. Se on Tikstuu täällä. Me ollaan Tubekonissa. Siva tulla, kia. Onko se official vai unofficial? Moi moi! Kiva nähdä, Leevi ja Tiitus. Mä oon Anssi. Toi on Sari. Moi! Katsokaa mitä daameja täällä on mestoilee. Bum bum! Joo. Just näin. Hieno meininki. Tikstuu on meidän kanssa muotinäytöksessä huomenna. Jotain. Mitä kuuluu kaikki tän kanavan tilaajat ja ei-tilaajat, jotka katsotte tätä videoa nyt? Tilatkaa tää kanava, Leevi ja Tiitus, eiks ollu? Joo. Noniin. Ilmoituskello päällä, pistäkää kommenttia. Ja annat sä ne rahat nyt tän jälkeen vai niinku vasta sit kun sä oot kuvannut tän? Voidaan ottaa tuon kameran. Voidaan ottaa nyt. Noniin, Nova, otas kiinni. Tervetulleeksi Eino ja Aapeli! Ja koulukäyntiin, josta laiturille tänään vois vaikka olemassa. Ihanampaa fiilistä, kun on kesätunneka ja koko loma edessä. Mä en sitä sulle voi antaa, et sä mun nimetä. Sä sait mut rakastumaan suhun tähän tempoon. Eka päivä, mulla on, nyt mä oon aika väsynyt. Mä en. Mua väsyttää, koska kello on joku 11. Me käytiin just syömässä. Meillä ei ollut tänään mitään ohjelmaa, mutta huomenna on muotinäytös. Sitten me ollaan mukana Niko Isandu DJ-esityksessä. Ja kaikkea kivaa. Mennään tästä suoraan päivä 2. Ja täällä on ihan pikkusen porukkaa. Missä sä olit? Okei, hei. Nyt pitää kamera. Miten tää toimii? Mä en osaa käyttää tätä. Mut sähän sanoit se sun livessä, että sun Wow. Moikka! Heippa! Joo. Ei vaan livessä. Okei, menkää tilaa mun kanava. Se on Elvlog. Menkää tilaa Nellikniivilä, koska muistakaa se, että jos mä saan 20 000 tilaajaa ennen tai kun loppua, niin me tehdään Yksin kanssa maailman isoin spesiaali. Mä oikeesti tykkään tästä kamerasta. Moi kaikki! Te voit... Tossa on Dokki, tää on Leevi ja Tiituksen kanava. Tää on Leevi ja Tiituksen video. Leevi ja Tiitus. Noin äskeiset. Meidän äiti, joo. Mutta mihin se katos? Miksi meillä on se jättikö se meille se kamera, kun se meni muotinäytökseen? Tuntia vielä tän kamerakaan, okei. Muista, että mä mainostan tässä vaan koko ajan tästä 2 tuntia. Sori jos muistikortista loppuu tilaa, koska se on vaan tilatkaa Nellikniivilä materiaalia. Okei, siis joo, niin kello on nyt 11.45 ja niillä alkaa se tunnin päästä se muotinäytös. Ja mä vaan kuvaan nyt kaikkea, koska mä oon tylsää. Mitä äijää?
Okei. Nää sopii sun vähän paremmin kuin mun. Eiks niin? Kyllä. Sä voit saada apua 2 kameraa. Oh my god, ei ne 3 2 kameraa. Moi, mä oon Pinkku Pinsku. Ei sovi. Ja nyt. Mä oon siis Nellikniivilä, jos joku ei tiennyt. Mut siis toi menee nyt sinne lavalle ja mä kuvaan ja Ellankaa teille hienoa materiaalia. Tulee samanlaista maskia. Yleisöä. Mä kuvaan sen. Toka kertaa muotinäytöksen, joka oli suuri menestys. Joten ihan just tänne lavalle saapuu joukko tubettajia, jolla on mukanaan heidän seuraajia. Mutta sitä ennen kutsutaan lavalle Joona Helman sekä Ilona ja Stockmanin muotinäytös! Ilman ääntä kiitos, Attu vähän niinku Suomen väreissä, I see it, kyllä, yes, sieltä niin tulee. Santtu, sä näytät siltä, että sä oot lähes suoraan uimaan, onko näin? Mä veikkaan, että sun pitäis käydä ehkä uimassa vielä tänään. Pojilla on supersiistit Superdry takit, tykkään väreistä, joo, näyttäkää vähän kuveja, joo. Seuraavaksi saadaan iso lössi, nimittäin Niko ja Santtu ja Mini Niko ja Santtu. Pojilla on kuulkaa Superdryta ja Tommy Hilfigeriä ja vaikka mitä. Hyvältä näyttää. Joo, näyttäkää vähän moveja. Okei. Täällä on niinku äijät ihan niinku breakdance. Joo. Oho. Ja ketä meitä sit sieltä seuraavana tulee? No meiltä tulee tietenkin Tikstu ja Aaron! Woo! Yes! Jack and Jonesin päällä, siellä ollaan! Woo! Kattokaa, ihan samoissa sävyissä. Ääntä Tikstu ja Aaronille! Yes! No niin, Tikstu, muotinäytös ohi. Se oli ihan helppo keissi. Oliko edes paha? Se oli kivaa. Se oli ihan helppoa ja kivaa. Aivan mahtavaa. Kiitti Stockman ja kiitti Tubekon. Jip. Koskaan olla niin energinen kuin mitä ne on. Hyvät ihmiset, toivotetaan lavalle Niko ja Santtu! Tubekon, mikä teillä on tänään meininki? Nyt saa huutaa ihan vapaasti. Kuinka moni teistä tuli tänään kattoo tänne Ronnie Backiin? Kuinka moni teistä tuli kattoo tänään Hurhurria? Kuinka moni teistä tuli kattoo Nikoa ja Santtua? Sitten mennään. Okei, Tubeko, me halutaan aloittaa tää meidän setti meidän lempi TikTok-biisillä. Onks teillä TikTokki? Kyllä! Jos osaatte tän tanssin, mä haluan, että kaikki lähtee mukaan. Sitten mennään, Tubeko. Olkapää, peppu, polvet, varpaat. Jaksaa! Meillä on jo upeita staroja. Näytä, Santtu, miten se tehdään. Käsiä yhteen. Hyvä. 3, 2. No niin, kaikki pomppii.
Upeeta, annetaan iso käsi Mini Santtu, se on upea! Ja Mini Niko! Sit jatketaan! Halutaanko kuulla lisää? No sit mennään! Okei, no ei mennäkään sitten vielä. Odotas nyt mikäli. No niin, otetaan ihan sekunti. Sit mennään! Lähdettekö meitä lavalta? Ei kuulu enää! Ei sitten. Haluaisitko kuulla vitsin? Aika! Kiitos, aika loppu! Meillä on 20 minsaa aikaa viihyttää teitä ihan täpö, joten vedetään tää täysiin koko setti. Let's go! No miten se meni? Onko se näin? Onnistuit hyvin, juonsit. Me tultiin jakaan meidän LT-huppareita Nika ja Santtu Squadille. No niin, Turhuri järsyttää. Missä mun huppari ihan oikein? Nika ja Santtu saaks ihan meidän monat. Sitten. Kelle sitten? Jeukselle huppari. Ja Sandri! Missä mun huppari ihan oikein? Kiitos. Missä mun huppari on? Sä käytät kekkiä, et sä voi käyttää tällaista. Totta, okei. Sä voi käyttää levyjä niitä huppareita. Ei kun kekki menee konkurssiin, nyt se annetaan. Okei. No niin. Kiitos Mini Niko ja Santtu. Lälli huppari. Heippa, nähdään taas, jos tulee 20 000 Eli nyt tilatkaa 40, jos tulee 20 ennen tämän kuun loppua, niin me tehdään se iso spesiaali. Eikö sä mainostanut jotkut